Jos me ajatellaan tätä ennakkoluuloa, niin ehkä se on jo semmoinen herättelevä kysymys, mitä itselle tulee mieleen sanasta rikollinen. Niin herkästihän siihen liitetään jotain ennakkoluuloja. Novuseko on tämmöinen 3-vuotinen STEA-rahoitteinen hanke, jossa on kehitetty tämmöisen liikuntaan painottuvaa toimintamallia. Novuseko tarjoaa tukea, muutosvalmiutta rikos- ja päihdetaustaisille nuorille aikuisille. Mulla on itsellä pitkä rikos- ja päihdetausta. Siinä muutoksen tukena mä sitten toimin. Kerron sitä omaa kokemusta, mistä mä oon tullut. Me ollaan tässä hankkeessa verkostoiduttu aika laajalti. Ollaan tehty yhteistyötä eri järjestöjen kanssa. Ehdoton plussa, minkä mä oon meidän toiminnassa nähnyt, on se, että ollaan voitu tehdä hyvin yksilöllisesti. Että me mukaudutaan sen ihmisen tarpeisiin. Totta kai ihmisillä voi olla tosi paljon ennakkoluuloja meidän kohderyhmää kohtaan. Sanoisin, että tosi paljon se hälvenee, kun me ei sulkeuduta vaan tähän meidän toimistotilaan. Ja sitä kautta monesti ne kohtaamiset on ollut tosi arvokkaita molemmin puolin. Ja se liikuntakin, että eihän sen aina tarvi olla vaan sitä niin sanottua peruspunttia, vaan kyllä me pyritään löytämään myös uudenlaisia tapoja liikkua ja hauskempia. Esimerkiksi tänäänkin me käytiin porukalla trampoliinipuistossa. Liikunnalla on aika suuri merkitys. Kyllähän se tavallaan näyttelee ihmisen muutoksessa ja siinä hyvinvoinnissa suurta roolia. Mun mielestä liikunta on tosi hyvä väylä siihen asiakastyöskentelyn rakentamiseen. Saa aivoissa mielihyvä hormonit liikenteeseen, että se auttaa asettaa tavoitteita ja kulkea niitä tavoitteita kohti. Ja paljon käydään erilaisia keskusteluja siellä liikunnan ohessa. Kun me mennään vaikka salille tai ollaan jossain retkellä, niin siellä meillä on molemmat treenivaatteet päällä. Me ollaan hyvin tasavertaisia, me ei olla jossain tilassa, joka on jonkun oma. Mä oon nähnyt näin, että sitä kautta on sit helpompi päästä siihen kontaktiin hänen kanssaan. Että kyllähän sitä stigmaa täytyy pystyä purkaa ja ihmisten täytyy ymmärtää, että jos jollain ihmisellä on halu siihen muutokseen, niin että ymmärtää, että se on ihminen, ihan niin kuin kuka tahansa ihminen. Et kyllähän se on selvää, että rikollinen toiminta on väärää aina, jos me tehdään lainvastaista toimintaa. Mutta sitten kyllä meidän pitäisi muistaa myös aina, että siellä on ihminen taustalla. Et siellä on paljon valintoja tehty, joissa ei ole oikeasti itse saanut päättää ja joihin ei ole voinut vaikuttaa. Mä näkisin, että jos sä oot tilanteessa, että sä mietit avun hakemista, niin meihin voi aidosti olla matalalla kynnyksellä yhteyttä. Me otetaan vastaan sut sellaisena kuin sä oot. Me ei tuomita, meidän ei ole tarvetta katsoa enää sinne menneisyyteen, vaan täällä voidaan mun mielestä katsoa aidosti eteenpäin. Mä oon muuttunut ja mä oon tullut äärettömän raskaista ja rankoista elämänvaiheesta elämäni aikana siihen muutoksen polulle. Jokaisella on mahdollisuus muuttua, on se sitten mikä tahansa tausta.